Salaperäinen joulutarina. Olipa kerran pieni kylä, jossa asui joulupukki ja 100 tonttua. Joulu oli tulossa ja tontut olivat kovin kiireisiä. He jakoivat lahjoja jokaiseen taloon, lapsille ja aikuisille. Eräänä päivänä, kun tontut olivat jakaneet lahjoja, joulupukki meni sekaisin. Joulupukki kutsui kaikki tontut koolle ja sanoi heille: teidän täytyy käydä keräämässä kaikki jakamanne lahjat takaisin ja lisäksi saatte kotiarestia 1 päivän. Ja kun olette istuneet sen kotiarestin, niin teidän täytyy viedä risuja lapsille ja kaikille muillekin. Ja risujen lisäksi teidän täytyy viedä vielä matoja. Kun tontut olivat olleet 1 päivän kotiarestissa, he lähtivät joulupukin ohjeiden mukaan viemään lahjojen sijaista risuja ja matoja. Tontut olivat kovin ihmeissään, mitä joulupukille on tapahtunut. Tontuilla oli pussit täynnä risuja ja laatikot täynnä matoja ja he jakoivat niitä jokaiseen taloon ja pudistelivat päitäänsä. Miten joulupukki voikin olla niin sekaisin? Tontut miettivät ajattele, jos lapset saavat tällaisia lahjaksi. Tontut olivat murheellisia. Kun tontut olivat saaneet työnsä tehdyksi, he menivät joulupukin luokse. Joulupukki kysyi, että missä te olette olleet. Tontut vastasivat, että me olimme jakamassa niitä lahjoja, eli niitä risuja ja matoja, aivan kuten sinä käskit. Joulupukki oli aivan ihmeissään. Mitä ihmettä, matoja ja risuja. Joulupukki kummasteli kovasti ja sanoi, että en kyllä muista sanoneeni mitään tuollaista. Tontut tuumivat, että joulun odotus on sekoittanut joulupukin aivan kokonaan. Mitähän minulle on oikein tapahtunut? Kyllähän tämä joulun odotus on jännittävää, mutta en olisi arvannutkaan, että minä näin sekaisin voin mennä, pohti joulupukki. Tontut sanoivat joulupukille, että menehän joulupukki lepäämään. Joulupukki vastasi, että enhän minä voi mennä, sillä joulu on tulossa ja on niin paljon tehtävänä. Tontut sanoivat, että mene nyt vain, muori voi auttaa meitä. Joulupukin muori sanoi tontuille, että menkää tekin jo nukkumaan. Olette tehneet niin paljon hommia. Minä autan teitä, mutta jatketaan sitten aamulla. Ja niin kaikki tontut ja joulumuori menivät omiin sänkyihinsä ja kaikki nukahtivat heti. Saman aikaan verstaalla tapahtui jotakin outoa, sillä kuului kummia ääniä.
hiljaan ja yksi tontuista heräsi. Ja samassa tonttu kuunteli, mitä verstaalta kuului. Tonttu lähti varovasti kävelemään verstaasta kohti. Kävellessään tonttu mietti, että voi kun minä unohdin laittaa sen verstaan oven lukkoon. Tonttu käveli hiljaa ja tuli verstaan ovelle ja samassa se näki siellä mustan hahmon. Hahmolla oli musta huppu päässä ja viltti harteilla. Tonttu tunnisti hahmon. Voi ei, voiko se olla se, joka ei tykkää mistään, ei edes joulusta. Tonttu kompastui keppiin, joka oli tipahtanut hahmolta. Hahmo säikähti ja lähti juoksemaan pakoon, ja se juoksi, minkä kintuista pääsi. Meteli oli hetätänyt toisenkin tontun, joka tuli pihalle katsomaan, mitä oikein tapahtui. Ja kun tonttu tuli pihalle, juoksi hahmo tonttua vastaan. Silloin se tonttu, joka oli nähnyt hahmon juoksevan metsään, huusi toisille tontuille: hälytys, herätkää! Hahmo pakeni yhä syvemmälle metsään ja kaikki tontut seurasivat hahmoa. Hahmo yritti eksyttää kaikki tontut, mutta yksi tonttu huomasi, minne hahmo meni. Hahmolla oli ratsu erään kuusen alla odottamassa. Hahmo juoksi sinne, mutta yksi tarkka tonttu näki, minne hahmo meni. Hahmo yritti kiivetä ratsun selkään, mutta siltä valahti huppu pois kasvoita. Silloin tonttu näki, kuka oli yrittänyt pilata koko joulun. Tonttu oli aivan ällistynyt. Se oli joulupukin pikkuveli. Joulupukin pikkuveli halusi pilata joulun, koska se ei ollut päässyt joulupukiksi kuten hänen veljensä. Eikä se päässyt edes tontuksi, koska se oli ollut koko ajan niin tuhmana. Joulupukin veli oli tullut tuhmaksi, koska hän ei ollut koskaan saanut niitä lahjoja, mitä oli toivonut. Sen vuoksi se oli alkanut ilkeillä ja kiusata toisia. Miksi joulupukin veli ei ollut saanut sellaisia lahjoja kuin olisi halunnut? Se johtui siitä, että hänen lahjatoivonsa eivät olleet koskaan menneet joulupukille. Hänen kirjeensä olivat menneet aina väärään osoitteeseen. Tontut lähtivät äkkiä kertomaan tämän uutisen joulupukille. He juoksivat ja juoksivat, kunnes saapuivat pirtin ovelle. Hei joulupukki ja jouluvuori. Joulupukin veli on löytynyt, huusivat tontut. Voi miten ihana juttu, sanoivat pukki ja muori yhtä aikaa.
Ja siitä päivästä lähtien joulupukin veljestä tuli Korvatunturin pääkirjoitonttu. Ja niin kaikki lapset saivat sittenkin oikean ja hyvän joulun. Sen pituinen se. Silloin se tonttu, joka oli nähnyt mustan hahmon juoksevan vessaan,